maistetaan. Mä bongasin tän jostain, näinköhän mä TikTokissa joku teki tämmösiä, niin nyt täytyy itse testaa. Nyt mulla on mehukeittoa juomaksi. Kestokassitauko, mutta onnistuu se näinkin. Pakataan tässä. Ihana ilma. Aamulla mä lähdin Lunan kanssa, niin sato lunta. Nyt paistaa aurinko, kun ajetaan kaupasta kotiin. Käytiin Keravan Prismassa. Ihan kiva. Välillä vaihtelua. Ja kulmakonditoriossa. Niin, ja kulmakonditoriossa käytiin tuossa kahvilla. Oli muuten hyvät ne ketoleivät. Kannattaa käydä maistaa. Muutenkin se Keravan kulmakonditori oli kiva näköinen paikka. Ruvetaan tekemään ruokaa. Tehdään ruokaisa piirakka. Suolainen piirakka. Niin, pohja valmis. Se laitetaan uuniin 10 minuutiksi. Masa testaa piirakkaa. Mä oon tässä vähän apuna vaan hääräilen. Yritän kuvaa vähän. Tää oli muuten ihan superhyvää. Mulla loppu kamerasta just akku. Tän näköistä me syötiin ja kaikki tykkäs. Nyt mä ajattelin testata tätä. Meillä on jo tytöt on testannut ja
Masaki on tehnyt tällä jos muutieta, niin nyt mä ajattelin tehdä itselleni jonkun kivan. Katsotaan, mikä me siihen laitettais. Mangoa lisää. Niin, tai mangoa. Mietittiin tässä Julian kanssa, että mitä mä laittaisin tähän. Mä laitoin nyt pinaattia, mitkä meillä jäi tuosta ruuasta. Sitten mä ajattelin, että mä voisin kokeilla banaania sinne ja sitten avokaadon. Olisiko hyvä? Noin, banaani lisätty. Pitäisikö mun vaan laittaa jogurttia, että mä jättäisinkin vaan pinaatin ja banaanin. Joo, mä jätin avokaadon pois. Mä laitoin vaan maustamaton jogurttia. Eli nyt mulla on maustamaton jogurttia, banaania ja pinaattia. Kokeillaan. Tää on kyllä ihan superhelppo. Tässä on siis korkki mukana, missä on toi terä. Tää laitetaan vaan kiinni. Ja sitten vähän vaikea yhdellä kädellä. Noin. Tähän. Nyt se on lukossa siinä. Sitten testataan. Se kattaa kunnolla. Kato, siitä tuli vihreä, Julia. Noin. Tää on ihan superhelppo käyttöinen. Ja sit me ihastuttiin tähän, kun tässä on nämä pullot. Nää voi ottaa mukaan. Yhdessä pullossa tuli mukana toi jäävaraaja. Eli sä voit sit tavallaan säilyä, jos sun täytyy vaikka en tiedä, reppuun tai johonkin välipalaksi. Ja meillä oli aikaisemmin semmonen tehosekotin, missä oli se kannu, niin sit huomattiin, että kukaan ei oikein jaksanut ikin pestä sitä kannua. Että siinäkin mielessä tää on niinku helppo. Ja sit tuossa paketissa tuli mukana noin kaksi isoa pulloa ja sitten näitä myydään erikseen. Eli sä osti sit näitä pienempiä kaksi. Ja kaikissa on tämmönen korkki mukana, missä on kansi. Ja sitten kahdessa tämmöisessä korkissa oli myös semmonen kahva. Eli tuossa on kans toinen, siinä oli pesty. Ihana vihreätä. Nyt tää on helppo huuhdella. Se kannu jäi meillä hirveen usein aina sit tähän tiskialtaaseen pyörimään, mutta nyt on helppo vaan pestä toi. Ja sitten voi juoda suoraan tästä tai sit voi laittaa johonkin lasiin. Rakenne on kiva. Tuli just tämmönen yksi iso ikea lasillinen. No ja sitten vaan huuhtaseen, niin se on siinä. Vielä kun huuhtelee heti, niin ei tarvitse kuumaa vettä, niin tää lähtee saman tien, kun ei tässä ole mitään rasvaa eikä semmoista, niin tarvii hirveästi jynsätä. Moi! Ihan super helppoa. Voin suositella tätä Electroluxin smoothie tämmöstä. Mikä tää on, kone? Mm.
Ihana. Raikasta. Vähän maistuu banaani. Pinaatti antaa vähän semmoista ehkä enemmän väriä. Ja sit maustamaton jogurtti. Hyvä välipala. Ihana auringonpaiste. Kuka täällä valohoidossa? Voisi vähän kastella niitä. Laitetaanko Luna pyykit kuivumaan? No niin, Julia tekee mansikkaa, banaani, mustikkaa. Mitä sä laitat vielä? Mangoa. Ja sitten, ei kun niin, no ne oli, ne oli nämä. Ja sitten kauramaitoa. Hedelmät ja marjat, niin ehkä sekoittuu paremmin. Tämä onkin superhelppoa niin kuin tälleen nuorisonkin tehdä itse, kun pitää nopeasti saada joku välipala. Ja mäkin join sen banaani-pinaatti-smoothien, niin mulla on vieläkin ihan täys olo. Ja mitä siitä nyt on pari tuntia sitten mä tein sen. Ja super hyvä. Sorbetin tapasta. Mä maistan tosta vähän ihanaa kylmää. Mm, on superhyvää. Niin sit jos haluaa vähän löysempää, niin lisää vaan nestettä. Ei tää niin jäi sen omaan kuplen. Ei se, että mä sain sen nyt. Kiva, kun olitte mukana meidän päivässä. Tästä tuli tämmönen ruokapainotteinen vlogi, mutta ei se mitään. Nähdään taas.